Sanna, minkälainen kokemus sulla on avin taholta saamasta tuesta ja ohjauksesta? Varmaan semmoinen tärkein tuki, mitä me on saanut, koska on aloittanut vasta uutena työntekijänä, niin on se asiantuntijatuki. Tuki avista ja se tieto yleensä siitä, ja etenkin tämmöisessä muutosvaiheessa, nyt myös kun ehkä semmoinen päihdetyön laki on uusiutumassa, niin se lain jalkauttaminen niin sanotusti tuonne kentälle, niin siinä se on ollut ihan tosi tärkeä juttu. On ollut ilo tulla otetuksi yhteistyökumppanina niin lämpimästi jotenkin ja tervetulleena vastaan, vaikka ei tiedä juuri mistään yhtään mitään, mutta koko ajan voi oppia uutta. Se on ollut ehkä mukavinta. Ja välitöntä yhteistyötä, olen kokenut, että se on aina ollut välitöntä. No sä oikeastaan kuvasitkin jo osiltaan sitä, että miten se tuki ja ohjaus on käytännössä tukenut sun työtä ehkäisevän päihdetyön tiimoilta, mutta haluatko sä siihen vielä jotain lisätä? No avin yhteistyökumppani on tietysti ollut tämmöinen tärkeä tiedon välittäjä meidän alueelle, no erityisesti tästä uudesta laista, ja sitten on ollut ilo, että hän on ollut käytettävissä asiantuntijaluennoitsijana, ja sitten ihan tärkein ehkä on niin pakkatoimintamallin vähän tämmöiselle persaukselle potkijana, eli alulle panijana siellä meillä todella tärkeä tuki siinä. Eli tuonut sitä tietoa, miten muualla sitä pakkatoimintamallia on otettu käyttöön, niin se on meille tämmöinen yksi juttu. Se on meillä vasta käynnistymässä, mutta se on ollut ihan yksi merkittävin myös siinä yhteistyössä. Hyvä. Haluatko nostaa jonkun ylitse muiden, mikä tässä yhteistyössä on ollut sulle kaikista tärkeintä? Tärkeintä on ollut se, että avi jalkautuu ja kun on tarvinnut asiantuntijaluennoitsijaa tai jotain kertomaan vaikka pienempäänkin työryhmään lain uudistumisesta, pakkatoimintamallista, mistä tahansa, niin tämä on ollut niin itselle jopa yllätys, että ehkä on ajatellut avin työntekijät istuvat vaan siellä Helsingissä Pasilassa konttorissa eikä liiku sieltä mihinkään. Se on ollut tärkeää ja se semmoinen, niin oikeasti semmoinen konkreettinen tuki, mitä on saanut. Solkinen tuki, mitä on saanut. Eli yhteistyötä edustan Espoon kaupunki ja Espoon mielenterveys- ja päihdepalvelut yksikköä. Ja useammassa roolissakin olen sitten saanut avilta suuremmoista apua. Eli yksi on, että osallistun tällaiseen tai olen jäsenenä valvontatiimissä. Eli valvomme Espoon alueella olevia 20 ympärivuorokautisia mielenterveys- ja päihdekuntoutujille tarkoitettuja laitoksia. Ja siinä roolissa on tietysti avin asiantuntemus ollut tarpeen ja avi on järjestänyt erilaisia koulutuksia ja minä olen yksi aloitteentekijä ollut, että on tarvittu vähän ohjeistusta sitten, että mitä meiltä oikein odotetaan, mitä avi meiltä odottaa, koska tämä tehtävä on delegoitu sitten avilta. Sitten toinen tärkeä asia on ehkäisevä päihdetyö. Eli siinä nyt sitten, mä käytän nyt vanhaa termiä, alkoholinhallinto, on tehty hyvinkin tiiviisti yhteistyötä ja oikeastaan avi oli semmoinen hyvin ratkaiseva, avilla oli ratkaiseva rooli siinä, kun aloitettiin Espoossa tämmöinen ehkäisevä päihdetyö, eli pakkatoimintaan sitten juurrutettiin Espooseen, niin tuli kyllä ne ideat ja sitten ne yhteiset pohdinnat, joiden sitten tuloksena lähdettiin sitä pakkatoimintaa Espoossa viemään eteenpäin, niin se on aivan ratkaiseva merkitys. Meillä on kokemuksia maakuntakäynneistä, jossa on oltu yhteydessä eri kaupunkeihin ja he ovat osoittautuneet hyvin hyödylliseksi. Ainakin keskustelua on syntynyt paljon ja varmasti myöhemmin myöskin lisää yhteistyötä. Ja itse en ole hirveästi
kokenut tästä yhteydestä vielä hyötyneeni, mutta varmaan myöhemmin kyllä avaa uusia yhteyttä, mutta ja joka tapauksessa niin uusi ehkä se on päihdetyön laki ja pakkatoimintamalli avaa uuden mahdollisuuden paikallisella tasolla toimia sillä tavalla, että ongelmiin voidaan puuttua jo etukäteen alkoholiasioissa tai viimeistään silloin, kun ne syntyvät. Ja tämä on tietysti aivan uudenlainen malli siihen, koska normaalisti viranomaiset puuttuvat ongelmiin jälkikäteen. No, ehkäisevän päihdetyön ryhmä, niin mun mielestä siinä on ollut tosi hienoa se, että ensinnäkin siinä on oppinut tuntea meidän oman talon väkeä, meidän oman talon poikkihallinnollista yhteistyötä. Meillä on Suomessa tämä meidän suomalainen sektorihallinto ja me ollaan tietyllä tavalla, vaikka nykyaikaisia ollaan, niin me ollaan siellä meidän omassa sektorissa aika tiiviisti ja aluehallintovirastokin, vaikka on tosi monialainen virasto ja siellä ollaan päivittäin tekemisissä jollain tavalla muiden sektoreiden kanssa, niin kyllä se silti vaan tuppaa pikkasen siiloutumaan. Ja kun mä sanon pikkasen, niin mä tarkoitan, että ihan kohtuullisen paljon. Ja kyllä tämä on ollut tosi virkistävä kokemus tämä ehkäisevän päihdetyöryhmä siinä suhteessa, että siinä on oppinut tunteen oman talon toimijoita tosi keskeisiltä sektoreilta. Ja siellä on löydetty mun nähdäkseni semmoisia yhteisiä kosketuspintoja, joita ei olisi löydetty, ellei sitä porukkaa olisi vartavasten koottu kasaan. No sitten mun työn kannalta, kun mä arvioin ja ohjaan meidän toimialueen kuntien tupakkavalvontaviranomaisia. Mun työn kannalta tällä on ollut aika merkittävä vaikutus siksi, että mä olen tämän ryhmän kautta päässyt tutustumaan semmoisiin sidosryhmiin, joihin mä en olisi muuten ikinä tullut varmaan tutustumaan. Mä en itse asiassa edes tiennyt sellaisten olemassaolosta ennen tätä työryhmää, että mä oon toiminut itse kunnassa valvontaa tekevänä viranomaisena ja nyt siis sitä arvioivana ja ohjaavana. Ja mä olen kyllä ollut autuaan tietämätön tämmöisistä ehkäisevän päihdetyön rakenteista, mitä Suomessa on. Ja kun kerran tupakkalaki lähtee siitä, että tupakan käyttö tulisi loppua Suomessa ja tupakka luokitellaan päihteeksi, niin siinä on kyllä vahvaa kontaktipintaa tupakkalain noudattamista valvovan viranomaisen ja ehkäisevän päihdetyön ja kaiken maailman terveyden edistäjien kanssa. Ja kun näillä meidän ehkäisevän päihdetyön asiantuntijoilla eri toimialoilta on omat sidosryhmänsä, niin jokainen tuo siihen yhteiseen nyyttikestipöytään jotain itseltänsä. Mä tuon tämän valtavan terveystarkastajien porukan, johon mulla on hyvä kontakti, ja joku tuo sitten jotain ehkäisevän päihdetyön koordinaattoreita ja joku taas sosiaalihuollon toimijoita. Että tässä on aineksia tiivistyvään yhteistyöhön tulevaisuudessa. Meillähän on vielä semmoinen juttu tässä valtion tupakkavalvonnan ohjaavassa viranomaistoiminnassa, siis keskusvirasto Valvirassa ja aluehallintovirastoissa, että me valtion puolelta, jotka ohjataan näitä kunnan viranomaisia, niin meitä on aika vähän. Ja näin ollen täällä Etelä-Suomenkin avissa
pystyy aika hyvin vaikuttamaan sitten myös keskushallinnon pöydissä. Eli kun meillä on Valviran kanssa säännöllisesti kokoontuva yhteistyöryhmä, niin he ovat olleet kyllä kovin kiinnostuneita näistä mun kokemuksista tässä ehkäisevän päihdetyön yhteistyössä. Ja seuraavat kyllä sitä, että minkälaisia mahdollisuuksia täällä aukeaa. Että itse asiassa parin vuoden jälkeen tai pari vuotta sitten, kun pääsin ekan kerran tähän ryhmään tutustumaan, niin siitä seurasi heti se, että seuraavassa valtakunnallisen valvontaohjelman päivityksessä, siis tupakkavalvonnan ohjelman päivityksessä mainittiin tämä, että tupakkavalvontaviranomaisen tulisi tehdä yhteistyötä aktiivisesti. Ihan pelkästään siksi, että mun ensimmäinen kokemus oli, että tämähän on fiksua. No tietenkin lähtökohtaisesti pitää aina muistaa, että tämmöinen poikkihallinnollinen yhteistyö ja muu, niin sehän on ihan välttämättömyys tämän päivän maailmassa. Ja kun tietenkin täältä kaupunginjohtajan puolelta asiaa katsoo, niin asiat usein peilaantuu sen euronkin kautta. Toki sitten se palvelu on tärkeintä, mutta ne eurot kuitenkin siinä ratkaisee aika paljon. Ja kun tiedetään taas, että yli puolet käytännössä sosiaali- ja terveystoimen kustannuksesta sitten on sieltä sosiaalipuolen kustannuksena. Tulee ja tämähän tietenkin tämän päivän keskustelussa aika usein myöskin unohdetaan, eli on hyvin terveydenhuolto painotteista tämä sosiaali- ja terveydenhuollon keskustelu, niin varsinkin sitten tämä päihde- ja mielenterveyspuolen asiakkuudet ja sitä kautta tulevat tarpeet, niin tietenkin korostuu erityisesti. Ja siellä tietenkin sitten tämä ennaltaehkäisevän työn merkitys, mistä nyt varmaan tässäkin seminaarissa hyvin paljon käytiin keskustelua. Eli itse asiassa juuri tämä hyvä yhteistyö eri viranomaisten kesken ja totta kai se ohjaus, mikä myöskin sitten aluehallintoviranomaisilta tulee tänne paikallistasolle, niin näyttäytyy. Ja mitä enemmän sitä paikallistasolla käydään lävitse, niin totta kai se myöskin sitten jalkaantuu sinne käyntiin. Joo, mä oon samaa mieltä kuin kaupunginjohtaja tässä, että tämä poikkihallinnollinen viranomaistyö on tosi tärkeää, mutta myöskin se, että tehdään eläväksi se laki. Eli nythän me ollaan pääsääntöisesti käyty pääkaupunkiseudulla yhteistyökokouksissa ja sitä kautta yritetty sit implementoida toi laki tänne kunnalliselle tasolle, mutta on musta hienoa, että myöskin viranomaiset sieltä avista jalkautuvat kuntiin ja yrittävät tehdä sitä yhteistyötä myös täällä ihan paikallisella tasolla. Ja toisaalta tässä tämä ympäristöterveydenhuolto oli tosi näkyvässä roolissa myöskin tämän tupakkalain osalta. Ja nythän tupakkalaki on uudistumassa ja sitäkin kautta niin on tosi tärkeää, että tehdään näkyväksi myös paikallistason viranomaistyö sitä kautta. Ja nythän sitten pyritään siihen myös, että ehkä tämä päihdetyö jotenkin linkittyisi tähän ympäristöterveydenhuoltoon just tämän tupakkalain kautta. Ja minusta avi on just tärkeässä asemassa siinä, että tehdään eläväksi se ehkäisevä työ. Että se ei ole niin kuin abstraktitasolla se laki, niin kuin tämä raittiustyön laki. Oli vaikea saada kuntiin tätä alkoholiohjelman kautta ja se ei jotenkin niin kuin ehkä epäselvä kunnille, että mitä sillä halutaan niin kuin tarjota kunnille. Mutta nyt tämä niin kuin antaa sen selkeän viiten ryhmän, niin kuin, että ketkä hallinnon viranomaiset siinä sitten työskentelevät.